Ota vähän lees. Se on varmaan aika Vedä vaan ja sitten ylös. Toista pitäisi nousta ylös. Noin. Lähtee siihen. No sen jälkeen alkaa ongelmat sitten. Pitäisi saada tää perä jollain helvetin kostilla irti, eiks vaan? Joo. Tiedättekö miten tää lähtee? Tästä. Mä tästä tiedän, kun mä muistan ton, mitä sä... No. Tästä vevataan ensiksi tää tappi näin. Mä oon tässä sen kotona. No, näin. Niin se lähtee tästä näin. Jes, hämmässä kaikki. No sitten, pitäisi saada lukko tavalla tai toisella irti. Nyt pitäisi olla sellainen helvetin pieni meisseli, niin mä saisin sen pois. Ehkä mä saan tosta. Väiskö? Ei kyllä se vaatii saatana sen, että... Toista painettua eteen. Tulee heti. Tuo on meisseli. Joo, tosta vähän noin. Sen jälkeen tuo lähtee tuo kuitsi helvettiin saa. Joo. Se on siis tää vipstaakin tässä. Joo, tuolla riittää hyvin, ei mitään ongelmaa. Tosta tohon noin. No en näekin kyllä mitään. Noin. Ja sit käännetään tänne näin. Näin. Ja sen jälkeen täältä tippuu rojut pois. Näin. Näin. Sitten täytyy olla tarkkana. Täällä on sitten nää lukon vittu ruosteessa. Kyllä on sika huonosti hoidettu se. Kiitos. Tässä on lukko. Näin. Tässä on sulkulevyt. Näin. Se tippuu tästä käsiin näin, kun vähän karavistelee näin. Tässä on varsinainen lukko. Näin. Joo, siinä on näköjään vähän vilkku helvettiä. Ja ihan ruosteessa. Voi ristus. Anteeksi. Toi menee tohon. Tuonne. Noin. Sitten on sulkulevyt. Tulee tonne. Noin. Menee tohon noin nätisti. Pitäis mennä. No, kyllä. Tämäkö on se konekiveri-homma? Joo. Kyllä tästä selvitään. No niin. Nyt on peksistä vaan vähän kännissä, mutta... Tuli opettaja se purkaa ja kasaa. Noin, tonne. Hetkinen, otapa toisenkin kaljan ja... Noin, sulkulevyt tonne, se pitäis mennä sinne. Toi ei mennyt vielä paikalle. Noit meni. Niin siinä on sulkulevyt. Jos rekyli lyö, se lyö tonne. Se on niin sanottu massalukko. Joo, se sulkee tohon. Joo, se on massalukko. Joo. Tää on ihan kiinteä lukko, kun se rekyli painaa sen taakse, niin se sulkee tämän lukon. Iskuri liikkuu. Tuolta tästä on iskuri pois tietenkin. Kannattaisi kyllä puhdistaa. Sitten tää menee tietenkin takaisin tuonne ihan simppelisti. Sitten täältä lähtee... Mä en tiedä kuinka tää on. Mä en viimeistä saanut tänne. Tää pöydättää. Joo, ja sit se flippii. Joo. Paska helvetti. Ja sit lähtee piippu sieltä. Ja sitten vaan... Just näin. Pyyhkäiset ruostetta tosta vähän pois samalla. Se näyttää niin sikamaiselta samalla. Hyvä rasvas nämä. On ei se nää. ruostet ollut kuin vähän... Rasvaa. Joo. Jees, ei mitään hätää. Ja nämä lukosivut täällä, nämä on niinku tärkeitä. Silloin se luistaa. Kyllä. Öljyä. Joo. Ja sitten tää roju menee tietenkin taas tästä ihan normaalisti tänne, kun vaan tiputtaa näin. Noin, ja lähdetään tuolta. Ammupa suunta tuonne päin. Joo. Mun täytyy miettiä taas vähän, että miten se meni tosta. Vedä se taakse ensin sieltä. Noin, ja sitten sä paat sen lukon sinne alle. Ota nyt tuolta. Noin. Perkele. Kyllä se tästä pitäisi mennä. Vielä vähän taaksepäin. Joo, niin. Joo. Se jää sinne niinku latinkin. Joo, kyllä. No, saastas lievla. Vähän vaarallista perkele. Noin. Nyt meni sinne. No niin. Se meni, että heilahtaa siitä. Ja sitten toinen ampuu ja toinen syöttää. Näin. Ja nyt on kaikki niin kuin myöten putkessa. Ja sen jälkeen sinne ei taas veivata muuta kuin perseeseen perä. Eiks vaan? Tää on maailman yksinkertaisin juttu. Noin. Se menee tosta, että heilahtaa ainakin pitäisi mennä. Mutta se on toisin päin tietenkin. Se on selvä juttu, se on näin päin. No, remelit ei sattumat ole ihan paikalla. Se menee tohon. Noin, loksahtaa. Ja sit lyödään toi tonne noin. Veivataan varmistaa, siis toi sinne. Noin. Ja sitten ei muuta kuin ryssää vastaan. Sitten vaan. No, ei se lähde, sun pitää painaa tuolta nyt vielä. Niin täytyy. Tuo täytyy sieltä. painaa.
No tää on vähän erilainen kuin mulla, Noin. mutta ei se mitään. Jees. Ja sitten vaan toinen syöttää nauhaa ja toinen ampuu. Eikö sun pitäisi toi kääntää toi? Pitää. Se Joo. kääntää kiinni, koska se ei ole... Sillä ne ei ole lipasta Niin. eikä ole ketjua siellä. Että... Ei oo. Tää täytyy kääntää, kato ensiksi tonne. Tuolta, noin. Ja toi tonne. Sori. Nyt se jää se jousikin reeseen kanssa. Noin. Se on siinä. Nyt lähtee. Sitten lähti. Niin. Tulee se yhdestä se ryssäkin sitten. Voi vittu, Näppä. loistavaa. Maailman yksinkertaisin juttu. Joo. Ainoa Emma puroja koko. Nyt meni valitettavasti vähän enemmän kuin 30 sekuntia, mutta olkoon. Ainoa homma on tässä on sieltä niin hankala käyttää juoksuaudessa. Pölyä, lunta, märkää ja Mutta siinä just Emma on paras. No. Tuossa on toi, millä toi sulkeutuu Rumpulipas. toi aukku. Löytyy päällä heti. Joo, Joo, se on siellä. toi menee tonne. On ja Juurikin siinä. näin. sitten toinen ampuu ja toinen lipastaa. Aivan. Näin on. Toinen Maailman yksinkertaisin toinen pistää juttu. Kyllä koko ajan. Niin on, Kyllä. niin on.